Tänään olisi tosi mielenkiintoinen matsi tuolla Lappeenrannassa. Näkyyköhän se peli mistään? No kyllä näkyy. Veikkaus TV:ssä. Veikkauksen netissä. Veikkaus.fi. Sieltä urheilusivulle ja täällähän tämä laidassa onkin. Veikkaus TV. Veikkaus TV tarjoaa kymmeniä matseja viikossa, muun muassa jääkiekon SM-liigaa ja jääkiekkoa Ruotsista, jalkapalloa ja tennistä. Veikkauksen asiakkaille ilmaiseksi useita matseja päivässä. Mennäpä katsomaan. Klikataan Saipa lukkopeli auki ja sitten vaan asiakastunnukset ruutuun. Veikkaus TV:n seuraaminen ja ottelun aikainen vedonlyönti onnistuvat siis rekisteröityneille asiakkaille heti rekisteröitymisen jälkeen. Vedonlyönti silloin, kun omalla pelitilillä on rahaa. Livekuvan saa koko ruudun peittäväksi. Ottelun aikainen vedonlyönti onnistuu helposti. Auki olevat kohteet kertoimineen löytyvät täältä. Vetokohteita on paljon ottelun tulevista tapahtumista, maalien tekijöistä ja tietysti ottelun voittajasta. Lukko näköjään johtaakin ottelua. Nielsen ja Böttger ovat olleet sen verran liekeissä, että pistetäänpä pikkuveto sen puolesta sisään, että Böttger tekee kolmannen erän ensimmäisen maalin. Määritellään panos ja hyväksytään. Noin. Livevedon lyöntiin kuuluva varoaika on verosta riippuen joitakin sekunteja. Veikkaus TV:stä löytyvät myös omat pelatut ja auki olevat pelisi. Veikkaus TV on satojen otteluiden näyttämö. Ilmaiseksi Veikkauksen asiakkaille.